Asioita ajatuksia tulee ja menee, en saa yhdestäkään kiinni. Olet minulle kuin perhonen maassa, taivassa olet minulle enkeli, kauneudesta on ylhäällä ja alhaalla. Mitä ikinä teetkin, en ole sinulle vihainen. Surkuineet piirretäävät, ei enää tähtien vyö korista taivasta mitään. Ympäri maailmaa ympärillämme se toimii ja toimii, mutta ei koskaan lakkaa. Ainoa tapa levittää onnellisuutta on jakaa se jonkin kanssa. Kaikki unohtuu ajallaan menneet, mutta aina ne pitkän kaipuun jälkeen palaavat. Ennen katsoin vain maata, nyt katson ylös ja näen kasvoja, jotka hyväksyvät minut.